Silja, puhelu. Joku Teemu. Moi Teemu. Ai Teemu. Silja on puhunut kohta tunnin. No sellaista se on nuorena. Millainen jolppi tää Teemu on? Oot sä nähnyt sitä? En. Hyvä vaan, että Silja on saanut Kari pois mielestä. Paitsi, että jos tää on samanlainen yli-ikäinen hunsvotti. Etköhän sä nyt pikkusen liioittele. Silja puhuu puhelimessa, that's it. Niin, mutta tunnin. Mitä jos mä kuuntelen, mitä ne juttelee? Jukka, älä, se ei ole oikein kuin... Kuka se on? Mitä te vakoilette mua? Luulette sitten, että mä en kuulu mitään. Silja, ei kukaan ole mitään. Utelias lehmä. Hankisit oma elämät, ei tarvitse vakoilla toisten. Silja, se oli minä. Anteeksi. Se oli Hanna. Sä vaan yrität puolustella sitä. Kattokaa, että oli vikakerta. Eikö me ollaan vaan uteliaita? Me halutaan tietää, millaisia ystäviä sulla on. Teemu on meidän koulusta. Ai oppilas. Eikö rehtori? Haloo? Sitä paitsi me vaan juteltiin. No mistä te juttelitte? No susta. No kaikesta asioista. Olisi kiva tavata tää Teemu joskus.